Nyt tulee hyvä video! Make! Haluatko käydä tuolla ottaa hyvät kuvat meren kanssa? Käykö? Mennään, mä tuun perässä. Suoraan vaan! Suoraan, Make! Suoraan! Vähän makiasti mennään tuon vesiin. Lähdetään johonkin muualle, kun tää etsi on jo perseessä. Nyt otetaan fotograafia. Lähdetään johonkin muualle, kun ei tätä etsaa jaksa metri. Joo, otetaan nyt vaan fotograafia. Tulee hyviä kuvia. Tulee pirun hyviä kuvia. Okei. Mennään, otetaan vaan fotot. Mennään vaan kakeet sulle, mä otan vaan pari kuvaa. Tässä on erittäin mukavaa. Vittu! Ei. Kaajuin vaan. Tuo kuva pistetään. Ei enskaan. Joo, ei enskaan, joo. Kuka toi ihan varmaan? Kuka? Miten se tehdään? Mulla ei mene yhtään kuitenkin. Onko sulla Insta? Mulla? Niin. No. Mikä se on? Mä käyn lisäämään tämän hienon kuvan. No, mä käyn kattoo, mä en itse asiassa muista. Nyt on hieno kuva. On hyvä. Näytä. Hello! It's me! Mun Instagram on 12 make nähtävästi. 12 Make. Yes. Tämä. Suomen. Seuraa minua. Hyväksy minun seuraavia. Mitä seuraa? Ethän nää vaan hiljaa sitä.
täällä tulee nyt hyvin kuva. Vittu tässä peilistä ei makene mitään. Ai jaa. Niin kuseetitkö nää sun pappa eteen? Eikö siitä? Anna mä kokeile, mä istun sitä. Ai onko sun pappa foba? Vittu tästä ei... Ei jumalauta! Tästä nää vittu! Se on vaan hieno. Ei kyllä mä näen sitä taaksepäin, mut silloin kun se aijaa se tekee silleen niinku tälleen koko ajan niin... Niinkö siinä on tommonen löysi tuo varsi? Kokeilepa Make, katoppa. Anna mä istan. Tässä on täällä puolella heitä. No ei nää vittu mitään. Okei näkee tosta vähän, mut tässä aijaa silleen... Niin, ei se oo tarkoitus. Tuli se postissa se paita, missä kesäksi lukee, että if you can read this, please back the fuck up. If you can read this, please back the fuck up. Joo. On se nätti, mutta näkyvyys on perseestä. No ei mun tappeellista tuota lisää. Tuo peistä vaan kun tuo vittu peistä. Sain katsoa. Mä käännän päätä, niin eikä näkee taas. On tuo hyvä peili, mutta toi ei vissiin riittävän iso. Ei ookaan. Se pitää olla halkaisijalta ihan vitu iso, että nuo käy niin. Muotoon näkyy se kaikilta peilistä. Ei hyvä. Mulla toi ihan vakio peili. Mä en tiedä niinku, ainut asia mikä tässä ei oo vakio on tuo jarrukahava, etujarru. Wow! Niin ja kaasuttimen pohja, wow! On! Mutta nyt testataanko, miten manki menee lintansa tuolla. Käypä kokeilemaan niinku tuota jäätä, että kestääkö. Varmaan 2 jää vastia. Kokeillaanpa, mä kokeilen vaan sillai. Tänä päivänä leevi. Tänä päivänä leevi kaatuu joukkuun. Ripleevi. Vittu nää oikeesti kaitsesta meitä. Vittu siitä menee tuommoiset pikkulumispermakokkareet läpi, niin en oo menossa. Kokkeilla. Joo. Joo, siinä ees oo mitään jäätä. Niin tuo Erdesingin tarraako nää meinaa? Leevi, nää saat mennä ekana jälleen. Joo, mä menen ekana, ottakaa. Rinde. Makee, käypä kurnaan tuossa tai sutimutta tai jotain. Tulis nyt joku fobba. Mitä sitten? Ei se voi koeajaa. Ei, mutta kun siinä lukee alla, että moottoriajoneuvoilla ajokiellet.